Moikka vaan kaikille, mun nimi on Robe Boy ja tänään mä oon vähän väsynyt. No en laisinkaan, tai no, kyllä mä itseasiassa oon. Joo. No mut anyway, me palataan Rocket Leaguea taas pleikalla ja tervetuloa editoimattomien pleikkavideoiden pariin. Ja tuota, nyt täytyy siis kaksi putkea, viimeisin video oli Battlefield 4 video ehkä, en tiedä, ehkä luultavasti siis. Mut joo, mennään Rumblea pelaamaan. Ja joo, mulla on taas tää hieno auto tässä. Hetken, onko sä kuvannut tästä videoa? Niin, te et oo muuten kuullut, mä oon saanut tän Takumi XRT, ei ku XR. Te, joo, just sen. Niin. En mä sellaista kreitistä, mä treidasin sen aika halvalla itseasiassa, mä olin aika onnekas ja kaikkea sun muita ja joo, mä yritän puhua mahdollisimman normaalisti. What? Eiks mä mukaan puhu normaalisti? Siis, en mä tiedä. Nimittäin yksi musan tunti viime aikoina oli aika tuota, suoraan sanoen niinku hyllystä, kun mä niinku tuli jatkuvasti voice crackia ja se on vähän inhottavaa, jos mä puhun vähänkin liian korkealta tai liian kovaa. Ette varmaan halua, että mä puhun liian korkealta tai liian kovaa, joten mä vältän niiden sen tekemistä. Ja joo, nyt tää on tästä. Hetkinen, sanottiks me keskelle battlee? Mä en ollut yhtään hereillä. Ei me kai joinattu. Ja tästä nyrkki. Öhä. Mitä tois äsken tapahtui? Mulla on sit netti nykyään taas lagailla, mä en tiedä yhtään miksi. Varmaan siksi, että se on huono. Hey, no shit. Ja miksi mä nyt jatkuvasti vaan pomputtelen tällä pallolla tänne seinään? Ja pois sieltä. Hei, mitä? Ai, tuolla oli nitro täynnä. No niin. Hieno haltuunotto takkunoilta. Ja mulla on tornado, mä pääsen kiusaamaan kaikkia vastustajia täällä. Tää on nimittäin sairaan niinku, mikä on annoin suomeksi. No niinku, tää on niinku sairaan semmonen nolo, en mä tiedä. Sä pystyt vaan heitellä vastustajia ympäriinsä ja niinku, kaikki vaan niinku ärsyntyy siitä. Ainakin minä ärsynyt, en tiedä teistä muista, mutta epäilen, että ärsyntyy ainakin sen mukaan, mitä kaikki tyypit aina kommentoi tonne sen jälkeen, kun mä oon tornadolla niitä heitellyt ympäriinsä. Voi vitsi, jes, sain piikit. Ja lento. Kenttä. Ei kun siis ihan oikeesti, noin käy mulle nykyään lähes jatkuvasti. Mä joko en saa pikkiä ollenkaan, tai sitten mä saan niin ja menetän sen heti sen pallon siitä. Eli aika ärsyttävää. Ja sininen puoli teki maaliin. Ja häh? Ja tää tyyppi veti sen imukupil vai? No onpas mielenkiintoista. Itse miksi mä boostasin tosta multas, mä tiedän vaan puolustamaan tänne näin. Ja itse asiassa nyt vois yrittää tehdä jotain lentävää maalia. Siis maali ei lennä, vaan minä lennän ja teen lentävän. Eiku hä? Niin. No ehkä sä kumminkin ymmärrät. No se oli ihan hyvä yritys ja kiitti vastustaja, kun teleporttasit takaisin alas, koska se oli parhainta, mitä mulle äsken voi tapahtua. Toisaalta mä olisin kyllä saanut siitä ehkä maali jatkettua vielä. Jäädyttää pallo. Noin, saik. Ois voinut sanoa siinä oikein sen hetkeen, kun se lensi siitä ohi, just kun mä jäädytin sen pallon. No ja tästä me saadaan hyvä vastahyökkäys ja jäädytys. Itse asiassa ei se olisi varmaan edes mennyt maaliin. No voi vitsin! Pimpulat. Siitä, oho, tuolla meidän yhden puolulaisella looperi. Toi oli lähellä. Meillä on nyrkki, me voidaan käyttää se jotenkin hyödyksi. No ei ollut kyllä kauhean voimakas tällä kertaa. Mennään maalille puolustamaan, koska nyt tulee jotain aivan. Miksi mä jäädytin tossa kohtaa? Ja sit mä vielä enää sitä ohi ihan täydellisesti. Onneksi ei tullut sentään maalia. Nyt saadaan ehkä vastahyökkäys, luultavasti kyllä. Jes, ja me saatiin imukuppi myös ja näin me tehtiin maali. Se oli imukuppi maali ja it's great pass mä sanoin ja thank you. Koska tää tyyppi sen periaatteessa syötti mulle, jätti sen tohon ja sitten siitä mä imin sen tänne maaliin sisälle. Aika nössö maali, mutta ihan sama, se on kumminkin maali ja nyt me ollaan tasoissa.
Sen taas tulis tästä pelistä overtime, niin saatais overtime-voitto. Tai häviö luultavasti voitto, en mä tiedä ollenkaan. Ei, vähän arvioin väärin ton kohan tossa. Yritin lentää siihen silleen. Hetkinen. Jes, siitä sain oikeasti estettyä ton, vaikkei siitä näyttänyt. Siinä olisi varmasti tullut maali, jos se olisi jotain. Toi oli taas lähellä, paitsi siinä oli meidän puolella, oli piikit, eli ehkä siitä, jos tosta tilanteesta olisi tullut maali. Ja meillä räjäytettiin. Se on mun boosti, anna se mulle. Mä jään tänne vähän kytikseen. Ai niin, ja tää konfetti nitro, mikä mulla on, niin se on mun mielestä ihan sikasiistimää. Niin mä löysin sen tuolta mun inventorista. Mä aikoin sitten saanut se joskus yks mun ekoista boosteista. Se oli silloin joskus ihan sikaruma. Nyt mä about niinku ekoa kertoa käytin sitä. Tää on kyllä siis ollut mulla pitkään. Mä en oo jaksanut Rocket League-videoita tehdä. Niin, mut anyway, tää on mun mielestä ihan sairaan hienoa. Sopii varsinkin tähän pinkkiin autoon aivan järkyttävän hyvin. Miksi mä teillä... se oli lähellä. Toivottavasti voitetaan tänään. Koska nää videot on aika tylsiä, jos me hävitään. Toisaalta en mä halua mitään niinku se olla sellainen, että mä mukaan jotain häviövideoita aina niinku aloittaisin alusta. Kyllä mä otan nekin mukaan. Noin, me tehtiin maalia, 1 sekunti jäi aikaa ja löytyy. Eiköhän lasketa tääkin overtime maaliksi. Ja se oli hieno syöttö siitä. Kiitos tästä. Ihan huvin vuoksi se voisi päästä niille, tai niinku voisi antaa niitä tehdä maalin tässä lopussa. Olisiko se hölmöä? Mitä vitsi, me saatiin heti imukuppi. Jes, mulla on idea. Ei, jes. Ei tää kuten maali. Pidä se ilmassa, ei. No, anyway. Oltiin MVP, eli pelin paras pelaaja. Sitten vielä tuuletukset. Ihan perus. GG. Mut joo. Tällainen oli tämän päivän episodi. Itse asiassa niinku... Olin semi väsynyt, en kauhean kova, tai niinku jaksa puhua kauhean kovaa, jos saitte jotain mun puheesta edes selvää. Mut joo, me varmaan nähdään tossa ensi videon parissa, ja tuota, mikä se on, varmaan Clash Royalea taas. Toivon mukaan. Tai no en mä tiedä, miten niin toivon mukaan. Miksi toivon mukaan, eihän sillä ole mitään väliä. Tai no onhan sillä vähän väliä. Mut anyway, joo. Me nähdään tossa ensi videon parissa. Joo, mun nimi on Robby Boy. Ja moikka!